Moikka! Meillä on surullisia uutisia teille kerrottavana. Meidän on pakko perua meidän leiriläisten My Day. Me tiedetään kyllä, että se oli tosi mukava teidän mielestä ja niin meidänkin, mutta oli pakko perua, kun leiriäkin peruttiin. Jos te mietitte, miksi tätä leiriä peruttiin, no se oli sen takia, kun aika monet tuli kipeä oksennustaudilla ja joo. Me ei nyt poisteta Mary My Dayta, koska Mary sanoi, että sitä voi pitää ja munkin mielestä sitä voisi pitää, koska se on nyt joku My Day. Meitä harmittaa ihan sairaasti, että meidän piti kertoa tätä teille, mutta sitä, että me pyydettiin anteeksi nyt tästä, niin toivottavasti te annatte meille anteeksi. Me ei voida päättää, kun se on Roni, kuka päättää, ja mun mielestä se, mitä Roni teki, päätti ihan oikein. Roni oli tosi hyvä, että se uskalsi ja kertoi, että tätä leiriä peruttiin, kun niin monet oli kipeitä. Ja ei siinä ollut järkeä, kun oli vain yksi jäljellä. Ja se olisi muuten yksin nukkunut tuolla leirimökissä. Niin ihan järkevä se kyllä olikin. Niin anteeksi, että meidän piti kertoa teille tästä. Me ei oltais haluttu, mutta leiriä oli pakko nyt perua, koska kaikki oli kipeitä. Me tulee lisää sellaisia muitakin videoita, mutta ne ei ole välttämättä tällaisia leirimaideita, koska nyt ei ole enää tällä kesällä leiriä nyt tulossa, kun just koulutkin alkaa pian. Sori ihan sairaasti myös, että me kerrottiin näin myöhään tätä teille. Mut joo, kiitos kun katsoitte.